Venatkaas hiukan, mä tästä vähän värjäilen näitä. Moikka vihreäksi! Moikka vihreäksi! Se oli laulu. No minä tässä hei. Ja sitten vastaillaan taas valitettavasti taas näihin teidän kysymyksiin. Nämä on ihan hyviä kysymyksiä. No, ei sen puoleen. Oletettavasti lempilapsuuden ruoka ei ollut olut, niin mikä se oli ja miksi et oo tehnyt videoita parhaista Back in the Days -ruuista? No siitä ei oo kauankaan aikaa, kun mä tein ton suomalaisen risoton ja kyllä se oli yksi mun favoritti lapsuuden ruokia, suomalainen risotto. Montako olutta mahtuu siniseen kippoon? No se riippuu hiukan sinisestä kiposta, mullakin on niitä eri kokoisia muutama kappale, niin ehkä se yleisin kippo mitä mä käytän, niin olisiko se 3-litranen. Siinähän mahtuu sitten 9 kaljaa, jos se 3-litranen on. Siinä pitää sitten kyllä huomioida se, että siinä olisi vähän hyvä olla sitä varaa, että siitä sitä pystyy hörppäämään. Että jos se on ihan piripinnassa, niin yritä siitä sitten juoda jotenkin järkevästi. Onko sulla paljon katsojia ja kommentoijia muista maista kuin Suomi, jos on niin kuinka paljon ja mistä maista? Joo, mulla on 90% katsojista suomalaisia, mutta todennäköisesti suurin osa niistä, ketkä ei ole, niin käyttää sellaista VPN-palvelua, mikä sitten näyttää, että se on jostain muualta. Näin mä ainakin olettaisin, minkä takia muuten ulkomailta olisi niin paljon katsojia kuin 10%. Englanninkielisiä kommentoijia tulee aina välillä ja sitten päivitellään sitä, kun mä puhun suomea eikä ymmärrä mitään, mutta muuten mielenkiintoinen video. Niin kyllä niitä aina välillä sinne eksyy jostain syystä. En tiedä, minkä takia YouTube kehtaa suositella jollekin, ketä ei ymmärrä sitä videoa ja siinä on mitään järkeä. Mistä maista? No sitä en tiedä. Siellä on kauhea lista kaikkia eri maita. Ei ole mitään merkittäviä maita. Jos nyt pitäisi tällä ihan mutulla heittää, niin voisi kuvitella, että ehkä Ruotsista voisi olla ja Virosta eniten niin kuin oikeasti ulkomaalaisia, koska siellä nyt ehkä ymmärretään suomea eniten. Paras automerkki? En tiedä. Mä en ole niin kauhean ekspertti näissä autoissa, mutta sanotaan Saab. Kumpi on parempaa vai omena? No kyllä mun mielestä mandariini on parempaa kuin omena. Kenen YouTube-kokin kanssa hardkokki haluaisi tehdä yhteisvideon? Sanotaan nyt sitten Joshua Weissman. Sitä mä joskus seurasin jonkin verrankin tuolla YouTubessa, mutta nykyään siltä tulee liikaa videoita, niin mä en jaksa kaikkia niitä katsoa, niin nyt se on vähän niin kuin jäänyt, että mä en jaksa katsoa niitä enää mitään. Ottaisitko mieluummin sormen mittaiset nännit vai nännin mittaiset sormet? Totta kai mieluummin sormen mittaiset nännit. Eihän tässä nyt ole mitään järkeä. Kuka haluaisi niin kuin, sehän nyt tarkoittaisi käytännössä, että ei ole sormia ollenkaan. Että eihän tässä ole mitään järkeä. Ja se, että jos nännit olisi sormen mittaiset, niin mitä vitun väliä sillä olisi? Mihin olet piilottanut liiton arkin? No, tämä liiton arkki ei ole kyllä koskaan mulle päätynyt, että sun täytyy varmaan tätä kysellä tuolta jostain liiton toimistoista, että eiköhän niillä siellä joku arkisto ole, missä sitten nämä arkit on. Mikä on paras juusto? No mä eniten käytän kyllä parmesaania, eli vastaan varmaan parmesaan. Joo, no parmesaani on kyllä piru hyvää, että täytyy varmaan sanoa se. Kuinka paljon on liikaa? No mun mielestä sitten on liikaa, kun rupeaa oikeasti oksennus tulemaan, että sitten on liikaa. Mikä tulee Jyrkin jälkeen? No Jyrkin jälkeen tulee toinen Jyrki ja sitten tulee älä Tyrki. Jyrki, tee joskus miehen työ. Jyrki, Jyrki, älä sanojasi syö. Näinhän se menee. How much is the fish? No se riippuu ihan kalasta. Suomalaiset järvikalat on ihan saatanan kalliita, kun miettii, että menee katsomaan jostain kalatiskiltä, niin ne on aina jotain 15 € kilolta, 20 € kilolta, 30 € kilolta. Mikä vittu siinä on, että meillä on täällä tuhansien järvien maassa järvikalat ihan saatanan kalliita, mutta sitten kun Thaimaasta lennätetään fileoitua lohta, mikä on ensin Norjan kautta mennyt sinne fileoitavaksi ja tulee tänne, niin sitten se on 10 kilolta. Niin kuin, miten se on mahdollista? Kertokaa mulle, rakkaat kauppiaat ja kalamiehet, että miten suomalainen järvikala voi olla niin vitun kallista? Liian kallista, se on vastaus. Ja loppuun vaikka, mikä on se mauste, millä vokin saa maistumaan hyvältä? No se riippuu nyt ihan vokista ja mitä yleismaustetta. Jos sä aromisuolaa tarkoitat, mitä varmaan tarkoitat, niin se on sitten aromisuola. Se on sitä natriumglutamaattia, mikä aiheuttaa aspergeria ja autismia. En minä tiedä, mitä se aiheuttaa, mutta sitä sä nyt varmaan tuolla haet. Selviätkö nounut novemberistä? No en missään nimessä. Herranjestas, kyllä se nyt täytyy nutata joka päivä mielellään. Mielipide sohramista. Te, ketkä ette tiedä, te 99% ihmisistä, niin sohrami on semmoinen raisiolainen kebab-ravintola. Ja mun mielipide on siitä, että kyllä siellä tulee välillä käytyä, mutta eihän se nyt ihan peruskebappia, mikään kauhean ihmeellinen paikka on. Koska Hot Wings-video ihan kohta. Mitä aloittelija voisi kokata rakkaimmalleen, joka haluaisi syödä kerrankin hienosti? Elikkä jotain helppoa varmaan haetaan. No kuule, tässä jossain näistä kalenterijaksoista oli se mun sous-vide-menetelmä, niin tee sillä joku pihvi, jos hän siis pihviä syö, niin sillä se onnistuu, vaikka olisi kuivitun aloittelija.
ja hyvää tulee, sen voin taata. No en mä nyt sitä taata voi, helvetti, kyllähän sä voit sen vaikka keittää se ihan pilallekin, jos sä oikeasti oot ihan tunari, mutta ei sen pitäisi olla kauhean vaikeaa. Jos sun eukko ei sitten taas tykkää, tai ei tästä mistään eukosta puhuta, mutta jos toi rakkain nyt ei tykkää sitten pihvistä esimerkiksi, kaikki ei tykkää yhtään, niin ehkä susi olisi toinen vaihtoehto. Jos tykkää enemmän kalasta, niin tekee sussia. Sitäkin mulla on tuolla sivulla ohje, niin voit sieltä suoraan katsoa. Sekään ei ole mitenkään kauhean vaikeaa, eikä sen tarvitse mennä just niin. Sitä ei kannata jännittää sitä, että millainen siitä rullasta tulee. Sen kun kärsit sen, vaan se on loppupeleissä ihan yksi lysti, millainen siitä tulee, kunhan se on hyvää. Onko multiuniversumin laidalla sininen kippo punainen? Mistä olet saanut kipon? Minullakin on sellainen, enkä tiedä mistä se on tullut minulle. Tämä kippo on mysteeri. No jos mietitään tätä multiverseä, niin kaikki mikä on mahdollista on olemassa. Että punainen kippo on täysin mahdollinen, niin kyllähän silloin punainen kippokin on olemassa. Että tämä sama keskustelu käydään kaikilla äärettömillä variaatioilla äärettömässä kosmoksessa ja ajan ja ikuisuuden jatkumossa. Ja varmasti on myös todellisuus, missä mä sitten käytän punaista kippoa. Ja kaikkia mahdollisia värejä, mikä on vaan mahdollista. Että siihenhän se perustuu se, että kaikki mikä on mahdollista, niin on tapahtunut ja tulee tapahtumaan nyt ja ikuisesti uudestaan ja uudestaan. Mutta tämä olettamus perustuu tietystikin vahvasti siihen, että aika on ikuinen. Mutta sitähän me nyt ei kukaan pysty tähän hätään sanomaan, että onko se. Että kuukauden kaljabudjetti. Tarvitsen apua. Haluatko niin kuin, että mä annan sulle budjetin vai kysyksä mun budjettia? 20€, 30€ tai jotain. Kaljan budjetti. Mä sitä kaljaa nyt ihan kauheasti juo. Mennyt nyt vaikka samoilla. 20-30€ laittat kaljan budjettiin, niin siinä nyt ainakaan mitään ylilyöntejä kauheasti pitäisi tulla. Loput voi ottaa sitten viinalla, jos nyt miksi sen tulee. Vieläkö kerkiä? No kysyn silti. Mikä on ehdottomasti paras makuelämys ikinä? En mä nyt tiedä paras makuelämys. No ehkä tää nyt on ainakin yksi parhaista, ellei paras. Olin tuolla... Jätettiin kavereiden kanssa 30 tuossa kolmisen vuotta sitten, niin käytiin porukalla semmoinen hauska reissu tuolla Kristianiassa ja käytiin siellä ja siellä mä sain semmoista pistaasijäätölöä ja se oli kyllä semmoinen, mikä niin kuin meinasi räjäyttää mun aivot, se kuinka hyvä se pistaasijäätölö oli siellä Kristianian puistossa. Se oli oikein hyvä. Siellä kaikki maistui ehdottoman hyvältä. Jep, se riitti tältä päivältä. Kiitoksia ja te pääsette katsomaan pikareviisiä, mutta se on moro. Joo, eli kanapastaa tehdään tällä kertaa ja mulla on tässä pekonia paistumassakin jo valmiina. Kyllä, kanapastaan pekonia, mitään vitun paskaa taas. Ja makaronitkin mulla on tässä menossa justiinsa kiehumaan, että ollaan jo aika itse asiassa valmiinakin aika hyvällä tässä jo aika hyvällä. Tässä mulla onkin nämä sipulit leikattuna valmiina, eli valkoista ja keltaista. Valkoista oli toi kaksi semmoista isoa soolokynttä, keltaista oli kolme semmoista pientä keltasipulia. Sitten kun noi pekonit on hiukan ottanut itsensä pintaan, niin voidaan heittää nää sinne sekaan ja pyöritellä näihinkin sitten vähän pintaa tässä näin. Sitten kun nekin on ottanut vähän pintaa, niin voidaan heittää tänne tuommoinen 200 grammaa kanan fileesuikaletta. Se oli mulla leikattuna tuossa ihan valmiina jo tuossa paketissa. Tässä mulla onkin nämä kaikki ottanut jo itsensä ihan hyvän värin, ja sitten me ruvetaan vähän maustelemaan tätä. Eli me halutaan pieni hapokkuus, mä otan sen nyt balsamikosta, mutta se voi ottaa myös valkoviinietikasta. Sitten me halutaan siihen pieni suolaisuus, mä otan sen nyt sojakastikkeesta, mutta myös suolaa voi käyttää. Sitten sinne tulee kermaa. Noin, nyt siellä on kermaa. Ja sitten maustetaan tää vielä tommosella isolla määrällä timjamia. Niin kuin oikein helvetisti, mä haluan tätä maistua ihan vitun timjamille. Nämä makaronit mulla onkin jo melkein kypsiä, silleen että ne on niinku hiukan vielä raakoja, niin voidaan siirtää ne tonne kastikkeen joukkoon kypsymään loppuun. Tällä tavalla ne imee itsensä hiukan sitä kastikkeen makua. No niin, ne on nyt siellä valmiina ja sitten voidaan vähän pyöritellä niitä ja jätetään tää hautumaan, kunnes noi pastat on imenyt itteensä silleen oikein reilusti sitä kastiketta ja vähän kypsynyt siinä sitten valmiiksi. Joo, ihan hyvältä näyttää. Sitten mulla onkin tässä raastettuna vähän parmesania valmiiksi, heitetään sinne. Toi on ehkä vähän törkeä keko, voi laittaa vähän vähemmänkin. Mä tykkään parmesanista. Ja ei muuta kuin sekoitellaan tää ja sitten kun se pasta on valmista, niin sitten voidaan tarkastaa vielä maut ja sitten se rupeaa olemaan koko paska. Mä lisään sinne vielä pikkusen musta pippuria, että sanon siihen semmonen pieni semmonen. Oikeastaan mä voisin lisätä tänne vielä sitten vähän basilikaa, eli tässä mulla on valmiiksi silputtua basilikaa, tuoretta basilikaa, heitetään se sinne. Ja tässä kohtaa lämmöt pois ja pyöritellään se sekaisin, niin sitten se on valmista. No niin, tässä meillä onkin annos valmiina ja tää on nyt sitten tämmönen niin sanottu kanapekonipasta. Oikein helvetin epäterveellistä, tässä on pelkästään rasvaa, suolaa ja hiilareita. Tää on semmonen, että tämmöstä kun vetäsee, niin ei saa mitään ravinteita, mutta saa energiaa tosi paljon, niin tässä on se näppärä.
Että mä kyllä suosittelen, erityisesti jos on semmoinen kunnon mandoliini darra, niin tämmöinen on ihan hyvä tämmöinen näin. Ja sitten ylensyö luonnollisesti, niin sillä se sitten se tulee niin paha olo siitä ylensyömisestä, että se krapula unohtuu kyllä hyvin nopeasti. Kyllä mä sanoisin ihan, että en tiedä mitä mä sanoisin, mutta joo, se on morjensia, se on näkemiin ja nähdään sitten taas tuossa